Hei ja tervetuloa tänne Paulinan Pulinat-osastolle Paulina Soul Group Channel YouTube-kanavalle. Kiva kun olet täällä. Tervetuloa. Siitä onkin tosi pitkä aika, kun viimeksi tein videon. Mun piti tehdä se jo kuukausia sitten ja tehdä niitä useampiakin, mutta jotenkin tämä aika on ollut niin kummallinen. En tiedä, onko sun mielestä ollut kummallinen, mutta toisaalta tuntuu, että aika menee hirveätä vauhtia. Ollaan vuodessa 25 äkkiä jotenkin. Ja tämä vuosi tähän asti on mennyt erittäin nopealla tahdilla. Mutta toisaalta taas talvi oli hirveän takkuinen jotenkin, tuntui, että oli ihan niin kuin tervassa. Mitään ei tapahtunut niin sanotusti, ainakaan henkisellä puolella. Tuntui, että jotenkin junnaa paikallaan. Te, jotka seuraatte poliittisia tapahtumia tai yleensä maailman tapahtumia, tiedätte, että paljon tapahtuu ja on tapahtunut. Mutta nyt mä puhun lähinnä tällaisesta henkisestä eteenpäin menemisestä. Vähän on sellainen olo, että odotetaan ja mitään ei tapahdu. Itsekin haluaisi jotenkin mennä eteenpäin, mutta vaan tuntuu, että jumittaa. Ja yritettiin kysyä oppailta tästä ja sieluryhmältäkin yritettiin kysyä ja sanottiin vaan, että kaikki on juuri niin kuin pitää. Teillä on nyt sellainen stand still, eli semmoinen niin kuin paikallaan olovaihe tällä hetkellä, että se vaan kuuluu olla näin. Siis näin sanottiin jo tässä alkuvuodesta. Joten siihen tyydyttiin ja ajateltiin, että näin se sitten on, että meidän pitää nyt vaan odotella, vaikka se ei niin kivaa olekaan. Nyt sitten jotenkin tuntuu, että kun tämä kesä tästä toivottavasti jossain kohtaa nyt kunnolla alkaa, niin alkaa tapahtua myös henkisellä puolella. Ja tässä viimeisten muutamien päivien aikana on ollut aika paljon tapahtumia tuolla auringossa. Eli ollaan oltu aurinkomyrskyssä ja se on kyllä vaikuttanut ainakin minuun huomattavasti. Sillä tavalla mä huomaan sen, että kun se aurinkomyrsky on päällä, niin keho jotenkin kihelmöi, tuntuu sellaiselta jännältä ja tuntuu, että ei oikein pysy nahoissaan, vähän niin kuin muurahaisia menisi kehossa ja muunkinlaisia tällaisia oireita voi olla. Ja sitten kun se myrsky menee ohi, niin jotenkin ää, väsähtää ihan totaalisesti. Että tulee niin kuin liikaa sitä energiaa, että se kestää sitten hetken ennen kuin keho siihen tottuu. Ja tällaisia pulssejahan sieltä auringosta tulee vähän väliä. Toisaalta toisinaan ne on pitkiä ne välit ja toisinaan tulee lyhyellä aikavälillä paljon niitä pulsseja. Mutta nyt tuli oikein kunnon tuuttaukset sieltä auringosta ja sen kyllä huomasi. Ja mä uskon, että se liittyy siihen, mistä esimerkiksi David Wilcock puhuu, jos seuraatte englanninkielisiä kanavia. David Wilcock on yksi tällaisista pioneereista ja vakiintuneista puhujista. Ja hän viimekertaisessa videossaan, YouTubesta löytyy hänen nimellään, kertoi DNAsta ja myös auringon vaikutuksesta DNAhan ja siitä, kuinka DNA on valoa ja kuinka DNA voi muuttua ja kuinka sitä nyt muutetaan. Meitä valmistellaan eteenpäin menemiseen, eli meitä valmistellaan siihen, että me siirrymme seuraavalle tasolle, on se sitten mikä numero tahansa. Siitäkin on kiistelyä, onko se nyt 4D, 5D. Itse pidän kiinni siitä, että se on 4, koska nyt ollaan 3. Ja sitä meitä valmistellaan siihen. Kaikki tuo energia, mitä auringosta tulee, valmistelee meitä eteenpäin menemiseen. Ja se on rankkaa keholle, koska tämä keho ei kestä korkeita värähtelytaajuuksia kovin helposti. Se sopeutuu niihin ja mukautuu niihin, mutta täsmälleen tällä fyysisellä kehollahan me emme voi mennä eteenpäin seuraavalle tasolle. Jotain muutosta täytyy tulla. Kävellään ehkä jonkun portaalin läpi ja siinä keho hajoaa 1000 paloiksi ja sitten päästään toiselle puolelle, niin se kokoontuu, kasaantuu uudestaan uudeksi kehoksi tai jotain. En tiedä, miten se tulee tapahtumaan, mutta ihan tällä fyysisellä keholla ei voida mennä eteenpäin. Se on mahdotonta, se, että tämä keho ei kestä sitä. Mutta sen me huomataan, se me huomataan, että meidän kehoja ja mieltä, sielua, henkisyyttä,
kaikkea tätä valmistellaan nyt siihen eteenpäin menovaiheeseen. Milloin se sitten tapahtuu, niin sitä ei kukaan tiedä. Monet sanoo, että se olisi pitänyt tapahtua jo. Toiset sanoo, että se on vielä tulossa. No se on ihan varmaa, että tulossa se on. Ja siinä vaiheessa me just ollaan. Se ei ole kauhean helppoa tälle keholle, eikä se ole henkisestikään helppoa, koska tapahtuu niin paljon sellaista, mitä me ei nähdä. Me tunnetaan kehossamme monia asioita, mutta ei tiedetä, mistä ne johtuu. On kaiken maailman kremppaa ja väsymystä ja unettomuutta ja ärtymystä ja kaikkea mahdollista, mutta ei tiedetä siihen selkeää syytä. Paitsi se, että meitä nyt valmistellaan menemään eteenpäin. Sieluryhmähän sanoi meille monta vuotta sitten jo sen, että tulee se aika, milloin entistä sotkuisemmaksi kaikki menee. Kaikki näyttää ulkoisesti todella synkältä ja sekavalta ja ihan järjettömältäkin. Ja jos maailmaa nyt katsoo, niin kyllähän se sitä onkin. Kaikki on ihan sekaisin. Ja sitten oman soppansa tähän tuo vielä AI, joka sotkee mahdollisimman paljon vielä kaikkea. Ja ei enää voi edes tietää, mikä on totta ja mikä ei. No ei sitä nyt ennenkään voinut tietää, mutta nyt se on vielä selvempää, koska pystytään tekemään niin todentuntuisen näköisiä esimerkiksi videoita tai kuvia tai ääntä, että ei voi yhtään tietää, onko se totta vai ei. Joten nyt kannattaa pistää jäitä hattuun ja todella harkita ennen kuin reagoi ja pysyä pois mahdollisimman paljon mistään draamoista ja miettiä aina, että tuo saattaa olla totta, mutta se hyvin yhtä lailla voi olla, että ei ole, joten ei kannata ottaa niin mitään ihan tosissaan tässä hetkessä. Eli sydämessään ehkä voi tietää, jos tunnustelee asiaa ja miettii, että voiko tämä olla totta, onko tämä minulle totta. Jos ei tiedä, niin laittaa hyllylle ja antaa asian olla. Asiat selviää kyllä aikanaan, kun se aika on. Me ei vaan ei tiedetä koska. Joten ehkä hyvä neuvo tähän hetkeen on se, että ei hötkyile, vaan pysyttelee siinä omassa itsessään, elää sitä omaa elämäänsä mahdollisimman rauhallisesti, valonpolulla ja auttaa muita siinä matkassa, eikä niin hirveästi kiinnitä huomiota siihen, mitä tämä sotku kaikki tässä meidän ympärillä, tässä 3D:ssä on. Koska sotkua se on. Ja meitä yritetään ihan tahallaan sotkea. Varsinkin meitä, jotka haluamme elää siinä valon tiellä, katsomme olevamme henkisiä, ymmärrämme niistä asioista ehkä jotain. Kaikki ihmisethän on henkisellä polulla, mutta toiset on ehkä vähemmän tietoisia siitä kuin toiset. Mutta jos sinä olet sellainen, että sä etsit sitä totuutta ja etsit valoa ja näin, niin on aika karseata katsella, mitä maailmassa tällä hetkellä tapahtuu. Joten suosittelen, että ei niin hirveästi siihen kiinnitä huomiota. Eli enemmänkin sitten keskittyy niihin perusasioihin, eli pitää itsestään hyvää huolta omasta terveydestään ja yrittää löytää elämäänsä iloisia asioita joka päivä. Ja mun tuli mieleen äsken tuossa ennen kuin mä aloitin tätä videota, että kuinka omassa lapsuudessa leikittiin paljon ulkona ja pelattiin pelejä ja sisällä ollessa pelattiin lautapelejä, korttipelejä, ulkona pelattiin kaikenlaista, hypittiin narua ja pelattiin 10 tikkua laudalla ja piilosta ja pallopelejä ja pesäpalloa ja luisteltiin talvella ja siis ihan tehtiin sitä nuorenakin, ei vaan pelkästään pieninä lapsina, vaan ihan siis aikuisikään saakka ja vanhempien kanssa pelattiin pelejä ja kaveriporukallakin pelattiin. Eli nyt kannattaisi ehkä kaivaa ne vanhat jutut esiin, mitkä silloin tuotti iloa. Musiikki, tanssiminen, laulaminen, piirtäminen, maalaaminen, luonnossa liikkuminen totta kai, niin kuin aina. Saunominen, grillaaminen. Ihan vaan perusjuttuja, eli mahdollisimman vähän ruutuaikaa. Eli meidän pitää muistaa, että mitä enemmän me vietetään aikaa tuolla netissä, niin sitä enemmän se on pois siitä todellisuudesta, missä ehkä meidän pitäisi enemmän elää. Et vaikka me haluttaisikin sivuuttaa kaikki, mitä tuolla maailmalla tapahtuu, niin ehkä parhaiten se sitten tapahtuu niin, että ei kiinnitä siihen niin paljon huomiota. Justiin
uutisten tai netissä pyörimisen tavoin. Eli jätetään se pois mahdollisimman paljon. Itsellenikin puhun tässä, koska puhelin on liian usein kädessä. Ja senkin ajan voi käyttää paljon järkevämmin, mun mielestäni. Toki on ihan kiva olla netissä ja siellä on paljon ehkä ystäviä ja sieltä löytyy kaikenlaisia hyviäkin ryhmiä, on puutarharyhmiä, kissaryhmiä, ties mitä ryhmiä. Eli se on ihan ok, mutta jos velloo vaan aika paljon tässä tällaisessa poliittisessa ja ismi-maailmassa, niin se kyllä syö miestä ja naista. Eli kannattaa kiinnittää huomiota mahdollisimman vähän niihin asioihin. Pistää hyllylle. Hakee sitä totuutta ja rauhaa itsessään sisältään ja yrittää löytää huumoria tässä maailmassa. Se on aina kaikkein paras on nauru, on hyvä lääke ja ystävien kanssa ajanvietto. Ja jos sulla ei ole hirveästi ystäviä, niin jos sulla on eläimiä, niin ne ovat yhtä lailla ystäviä. Tai sitten ihan puutarha tai kukkapurkki pöydällä. Sitten tai jos menee ulos jonnekin koirapuistoon, siellä voi ruveta juttelemaan ihmisille. On niin monta tapaa kuitenkin viettää sitä aikaa terveellisemmin kuin ruudussa. Ja tähän loppuun vielä mä haluaisin, ettei tästä tule liian pitkä video näin yhtäkkiä, niin ottaa muutaman kortin meille. Ihan meille siitä, että mitä meille halutaan nyt sanoa, mihin keskitytään, mitä kannattaa tehdä, mitä oppaat haluavat meille sanoa. Mulla on nämä Dennis Linnin Sacred Traveler-kortit tässä käytössä. Tämä on mun tällainen vakiopakka, mistä mä tykkään aina ottaa vähän ohjetta. 3 korttia meille tähän hetkeen. Aloita nyt. Ota ensimmäinen askel juuri nyt. Eli jos haluat elämästäsi tehdä parempaa tai erilaista, niin nyt on se oikea aika. Vaan alkaa tehdä sitä. Ole rohkea, ota riskejä, mene eteenpäin. Jos sinustakin tuntuu, että on jumittanut jo pitkään, niin nyt lopetat sen jumituksen itse ja otat ensimmäisen askeleen. Vaikka se olisi pieni askel, niin tee se. Nyt on oikea aika. Vaikka maailmalla sanottaisiin mitä, vaikka puhuttaisiin mistä lamasta tai mistä tahansa, niin sydämessäsi tunnet, että sun pitää mennä eteenpäin, niin mene. Nyt on se aika. Toinen kortti, joka sanoo aivan samaa. Aloita nyt. Vastaa kutsuun. Jos kellot kilisee, niin toimi. Eli the time is now, eli nyt on sen aika. Eli aivan samaa asiaa. Nyt aloita. Mene sisään sitten portista. Jätä vanha taaksesi. Mene eteenpäin. Uskalla rohkeasti aloittaa jotakin, mitä olet ehkä pohtinut jo kauan. Koska tulet pääsemään sinne määränpäähän. Eli tässä lukee, sinun valosi loistaa kirkkaasti. Uskalla unelmoida, uskalla ajatella, että asiat voi olla toisin. Mieti, mitä haluat elämästäsi. Mieti, mitä haluat tehdä, kuka haluat olla, mihin haluat mennä. Ja nyt on aika aloittaa. Ota ensimmäinen askel rohkeasti. Eli hyvät neuvot, kyllä. Ja itse tein jo rohkeita päätöksiä elämässäni, positiivisia sellaisia. Ja ajattelin sisimmässäni, että nyt on se aika, vaikka ehkä taloudellisesti on hullua tehdä jotakin, tai ihmiset varoittelevat sinua, että nyt ei ole aika tehdä sitä tai ei voi tehdä tätä, niin jos sun sisin sanoo, että kyllä minun on pakko nyt tehdä näin, niin tee se. En tietenkään ole mikään taloudellinen asiantuntija ja en missään nimessä sano, että tehkää jotakin ihan hullua ja hölmöä, mutta tiedät sisimmässäsi, jos on aika astua elämässä eteenpäin. Nyt kannattaa se tehdä, koska universumi on sille suotuisa. Ja muista, että mitä ajattelet, mitä sanot, se manifestoituu sinulle. Eli jos puhut negatiivisesti, sinulle tulee elämäisiin lisää negatiivisuutta. Jos puhut positiivisesti, ajattelet positiivisesti, niin hiljalleen se isokin pyörä kääntyy sinne positiivisuuden suuntaan. Kyllä se tapahtuu näin, sinua autetaan. Kiitos kun olit mukana, kiitos kun kuuntelit.
Tällä kanavalla on paljon hyviä videoita, sieluryhmän kanavoituja videoita, ja minua muistutettiin taas siitä, että kuunnelkaa ne uudelleen. Minunkin pitää kuunnella ne uudelleen. Uutta saattaa olla tulossa, mutta ne vanhat ovat edelleen kovaa valuuttaa, eli ne eivät ole millään tavalla vanhentuneet. Se tieto niissä videoissa ei ole vanhaa, joten suosittelen lämpimästi kuuntelemaan niitä. Ja ole ulkona, leiki, naura, pelaa, löydä se sisäinen iloinen lapsi sieltä sisältäsi ja älä kiinnitä huomiota kaikkeen mössöön ja AIhin ja ties mihin, mitä tuolla maailmalla on. Kannattaa kiinnittää huomio ihan muualle. Kaikkea hyvää sun kesään. Ollaan taas kuulolla. Ja jos haluat jutella minun kanssani naamakkain, ota yhteyttä www.tievaloon.fi. Nähdään.